Morjesta vaan täältä Natun pelivideosta. Mä oon nyt tällä hetkellä sitten päätin tulla kokeilemaan, minkälainen tää on tää Huntanpantai-kartta, mutta tää peli kaatui nyt saman tien. Ei helvetti. Ei tapahdu mitään. Ei yhtään mitään tapahdu. Ai ai ai. Tämähän toimi hyvin. No. Ei muuta kuin pitääpä kokeilla käynnistää peli uudestaan ja katsoa, lähtisikö tää sitten toimimaan. No niin, uusi yritys. Nyt me jopa liikutaankin tässä. Pikkasen tämä pätkii kylläkin. Miltä näyttää Huntanpantai? Tää on erikoinen kyllä, että vaikka mulla on niinku... Mulla oli tossa niinku ultra high, oli aikaisemmin nuo grafiikka-asetukset ja nyt mä pistin pelkästään high-asetukselle, niin kyllä tää edelleen niinku vähän jumittaa. Pientä jumitusta on. Pientä jumitusta edelleen on. Ja en tiedä, huomaatteko, ei tää oo oikein vielä niinku, ei tää oo vielä ihan valmis kyllä tää peli. Mun on pakko sanoa kyllä tällä tavalla, koska tässä on selkeästi havaittavissa semmoista niinku, tää näyttö jotenkin ihmeellisesti niinku, miksiköhän sitä nyt sanotaan, flikkeroi vai mitähän se nyt, mitenkä se sanotaan. Siinä näkyy semmoista ihmeellistä. Niin kuin välähdyksiä todella erikoisesti. Siinä meillä on erikoinen auto. Eikö tää toimi? Häh? Mitä ihmettä? Mä menen auton sisälle, niin ei tapahdu yhtään mitään. Joo, ei mitään. Entäs tämä? Toimiks tämäkään? Helvetti. Ja nyt jämähti siihen. Mitä ihmettä? Joo. Peli kaatu siihen. Hohoja. Lamppu tuli. Ei oo todellista. Ihan oikeesti, hei. Joo. Tää kaatu siihen sitten. Hyvin toimii. Voi. Eikä se auto... No. Hetkinen. Hei. Mäpäs kokeilen, mä äsken kaksi modia tohon lataasin, niin mäpäs kokeilen ottaa ne pois päältä kokonaan, niin katsotaanpas toimiiko sitten. Joo, eli mä äsken latasin tämän Hoodhiderin ja sitten Super Person. Katsotaas nyt, onko mahdollisesti näissä joku vika. Otetaas vaikka tuo, miten tän saa pois. Uninstall. Yes. Otetaan toi Hoodhider pois. No annetaan ton superpersonan nyt vielä olla. Niin katsotaas miten tää sitten pelittää. Ja pistetään taas toi Huntanpantai. Pistetään tuohon vaikka noin ja easy. Ja start. Katsotaan miten tää nyt toimii, että kaatuuko peli. No niin, uusi yritys.
Ei. Ei helvettiä. Ei ole todellista. Ei tapahdu mitään. Tää niinku jymähti aivan saman tien. Ohoho. No, kokeillaanpa vielä. Kokeillaanpas vielä. Otetaan se superpersona. Otetaan sekin nyt pois käytöstä kokonaan. Niin katsotaanpas, toimiko sitten. No niin, uusi yritys. Nyt on otettu se superpersonakin pois päältä ja katsotaan mitä nyt tapahtuu. Ja mähtääkö tää peli saman tien. Taas siitä starttia ja sitten confirmia. Joo, nyt liikkuu. Ainakin toistaiseksi liikkuu, mutta jumittaa kyllä pirusti. Toimiiko autot? Toimii. Tää ainakin liikkuu. Tämä toimii. Mites tää meidän pikkumopo? Toimiiko? Tämä toimii. Niin, niin. Onpas se hauska. Joo, toimii. Näinkö oli modeissa vika? Pitää kyllä vielä kokeilla eri karttaa noita kanssa. Joo. Joo, kyllä tää nyt tuntuu toimiva. Aika jännä. Pitää varmaan kyllä ihan testata vielä kerran, että niin ottaa tuo modi pistää takaisin päälle ja sitten. Pitäisikö se pirullainen testata vielä? Joo, kokeillaanpas totani. Hetkinen. Mistä mä pääsen pois tuolta? Quit game, yes. Mites niin mä nyt saan sitten sen takaisin. Pitääpä kokeilla ton ihan sillä tavalla, että mä toni laittelen uudestaan ne modit tuonne päälle, niin kokeillaanpas eri kartassa. Palataan hetken päästä. No niin, eli mä nyt poistin latasin uudestaan sen teräsmiesmodin tähän, niin katsotaanpas nyt toimiiks tää edelleenkään. Eli ilman, kun mä poistin ne kaksi modia kokonaan pois, niin sitten tää toimi. Mutta nyt mulla on taas tää teräsmiesmodi päällä, niin katsotaanpas, onko siinä nyt sitten vikaa. Kunhan tämä tästä nyt lattaa, niin meillä on muuten väärä mappikin. Piti olla hutaanpan tai... No ei se mitään. Jos ei se toimi se modi, niin kyllä se varmaan ei sitten toimi missään muussakaan mapissa. Katotaanpas. Joo, ei. Eli joo. Se kaatui saman tien, eli varoitus.
Mod Networkissa ainakin, mikä on toi Super Person modi, niin ei toimi. Eli se kaataa tämän pelin kyllä sitten välittömästi. Joo, tää ei toimi. Ei toimi, ei. No niin, eli nyt on uusi yritys. Eli tosiaan se Super Person, eli niin sanottu teräsmies modi, niin se ei toimi. Se ei toimi. Tarkistetaan nyt vielä, että mennään tänne. Joo, nyt toimii nämä autotkin ihan hyvin. Ja autot toimii ihan hyvin. Mihinkä päin mulla nuo renkaat oikein kääntyy? Meneekö se nyt suurin piirtein suoraan? No, ihan hyvin toimii, ei mitään ongelmaa. Tarkistetaan nyt tämä mopoautokin vielä. Piip, piip. Joo, ihan hyvin toimii, ei mitään ongelmaa. Joo. Ei tässä mitään. Tää oli tämmönen pikainen testi nyt vaan sitten. Tosiaan, jos lataatte Mod Networkista ton Super Person, niin tällä hetkellä, eli 13.11, niin se ei toimi. Mutta en mä nyt jatka tätä videoa tämän pitempään. Niin. Tää oli nyt vaan tämmönen testisysteemi, niin se ei tosiaan sitten toimi. Ei muuta kuin se on moro täältä Natun pelivideoista.